Hyvää päivää, Murusini. Joo. Tämä on tiistaipäivä. Käytynyt iltapäivälle juja. Ja tolleen. Ulkona vähän tuulinen keli. Että tälleen. No, tapahtuma suunnittelu. Sinne kaikki energiaa nyt säästettäjiä tuollain. Että näin ikään. Joo. Tosi se kokous on vähän 6.2020. Kello 12.8.30 on koko. No no. Myyjäiset on siinä eka ja kahvi on pellaa ja sitten on alkaa kello 19.23 alkaa bändi esiintymään. Ja siitä sen enempää ei vielä. Mutta me toivotan kaikille oikein kovaa tiistaita. Kyllä jatko ja palata video.